Niin se vain tohtori sanoi, että hullujen huoneelle se Elmeri on vietävä. Tämä meidän rakas veljemme. Ihanko totta? Mitä sinä sanot sille? Minä selitin asian sille tohtorille juurta jaksain. Sen näet, että Elmeri oli jo syntymästään toisen kaltainen kuin me muut. Ei se parkunut eikä porunut. Katseli vaan ympärilleen äänähtämättä. Ei justinsa. Semmonen se oli silloin. Jo silloin sanovat kaikki, että tuo ei tiedä hyvää, vaan että siitä tulee mykkä tai hullu. Niin. Ja hullu siitä tuli. Niin, minä sanoin sille tohtorillekin, että hullu mikä hullu. Näin täytenä miehenä sen sitä huomaa, kun osuu kuuntelemaan, kuinka tämä Elmeri pitää pitkiä puheita elikoille. Niin kuin ne nyt ymmärtäisivät ihmisen puhetta, viisaankaan. Saatiin sitten hullu. No, mitä se tohtori siihen? No, se punoi sormilla partaansa ja sanoi, että sen olisi pitänyt saada Elmeri nähtäväksi. Silloin minä valaisin sille, kuule, sanoin sille, ettei sitä köyhästä talosta kannata samalla kertaa lähettää 2 miestä lääkäreihin. Varsinkin kun se toinen on kerta kaikkiaan hullu. Ja olisi vain tiellä. Siinä sanoit oikein. Ja vielä minä sanoin, ettei tohtorin tarvitse luulla, että minä olen tullut tänne valehtelemaan ja puhumaan omiani. Sillä minä otan kaiken valalleni. Niin että jos joku on oikea mies todistamaan Elmerin hulluudesta, niin kyllä se olen juuri minä. Vilippus Rummukainen, hullun veli. Etpä ole tuhmempi mies, veli Vilppus. Mutta kun se tohtori vain jupisi ja jupisi, niin minä päästin sen kerralla pinteestä ja sanoin suoraan, että kyllä kai se tohtorinkin mielestä on ainoa ja viisas menettely viedä rakas veljemme Elmeri hullujen huoneeseen, kaltaistensa sekaan. Ymmärtäähän se nyt tuhmempikin mies kuin tohtori, minä sanoin, että pelkästään Elmerin parhaaksihan se sellainen olisi, ja sellaiseksihan se on ajateltukin. Kun nyt poika kotona ei muuta kuin tulee päivä päivältä hullummaksi. Syökin 2 kokoisensa edestä, niin kuin meidän 2 muun aviopuolisot saattavat todistaa. Niin mitkä sanoit? Aviopuolisot. Tarkoitin noita akkoja. Jaa. No, entäpäs sitten? Sitten se tohtori kyllästyi ja sanoi, että taitaa sittenkin olla viisaan menettely käyttää Elmeriä sairaalassa. Kun siellä ovat ne erikoistohtorit ja muut. No ne nyt on kanssa siellä ihan turhan takia. Pitäisi kai nyt hulluille kelvata samat lääkärit kuin viisaallekin.